Hyvä, otetaan vähän laukauksia kauempaa. Teillä ei muuta tehtävää kuin leikkiä ton pallon kanssa, eikö niin? Se on häiriötekijä sulle. Sitten vaan seuraat, mitä täällä tapahtuu. Mä vaihan vähän paikkaa, saatan vaihtaa, sijoitut pallon mukaan. Yrität olla välittämättä tosta pallosta, eikö niin? Jos tulee kimmokkeita, reagoi niin. Hyvä. Ihan vaan, teidän tarvitse tosiaan välittää musta ihan vaan omaan tahtiin. Hyvä. Unohda. Hyvä. No just, jos et ole varma, työnnä sivu. Hyvä, hyvä valinta, hyvä valinta. Yksi vielä, yksi hyvä torjunta. Hyvä ja perään, perään. Oikein hyvä.